Onnittelut ensinnäkin päävalmentajan pestistä ja maineikkaan HJK:n käskyttäjänä nyt, niin millaisia ajatuksia se herättää? No ensinnäkin hieno olla täällä, niin kuin sanoit, maineikas, Suomen suurin, kaunein, hienoin seura, menestyneen jalkapalloseura. Totta kai upeata olla täällä ja tietysti tämä rooli on mulle tosi, tosi hieno juttu uralla, mutta totta kai tehdään edelleenkin yhteistyössä vahvasti tiimityönä tätä, niin kuin ollaan suunniteltukin, että joka tapauksessa mentäisiin eteenpäin ja kaiken kaikkiaan hieno juttu olla täällä. Minkälainen teidän valmennustiimin roolitus ja työjako käytännössä? Joo, heti kun Ferranin pesti silloin loppukauden aikana jo julkistettiin ja talven mittaan ensimmäisiä palavereja pidettiin, niin ruvettiin heti suunnittelemaan pelitapaa ja siihen liittyviä pelaamisen periaatteita ja jaettiin jo siinä vaiheessa erilaisia vastuualueita. Totta kai kartoitettiin yhdessä, mitkä on jokaisen valmennustiimin erityisominaisuudet ja erityisvahvuudet, mutta meillä ei tänä vuonna tule ole sellaista työnjakoa, että jokaisella valmentajalla on yksi osa-alue, mihin hän pelkästään keskittyy, vaan meillä on muutama semmoinen pääperiaate, pääpelin eri vaihe, osa-alue, mihin me tullaan keskittymään. Mutta siitä me myös jatkuvasti sparrataan toinen toisiamme arjessa. Eli tehdään tosi vahvaa tiimityötä ja yhteistyötä, jolla me pyritään saamaan meidän pelaajista meidän joukkueesta paras irti ja voittamaan pelejä, pelaa erittäin hyvää laadukasta jalkapalloa. Hyvä. Nyt sulle yksi vielä kysymys. Poikkeuksellisen pitkä kausi, voisi sanoa suomalaisjoukkueeksi, joulukuun puolivälissä viimeinen peli Kreikassa, niin mites omat akut, oletko ehtinyt lataamaan tässä välissä? Joo, totta kai perheen ja läheisten kanssa yhdessä oloa ja totta kai tietysti valmistautunut jo tulevaan kauteen. Ollaan Ferran ja Oskarin kanssa pidetty vähän palavereja ja juteltu asioista ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että ollaan hyvin valmistautuneita tähän tänään alkavaan pre-seasoniin, mutta et myöskin saanut olla perheen ja rakkaiden kanssa yhdessä ja nyt on täynnä virtaa, niin kuin sukunimi kertoo. Kiva kuulla. Hyvä. Sitten mennään Vesamäki. Ossi on tosiaan päävalmentaja siihen asti, kunnes tehtävän aiemmin nimetty Ferran Sibila pääsee UEFA Pro-kurssille, niin kävisit sä vielä läpi vähän, miten taustaa tästä tilanteesta? Joo, totta kai. Eli kun valmentaja rekrytointiin silloin loppukesästä tai syksystä lähtien tehtiin ja ensimmäiset yhteydenotot, kun Ferranin otin, se oli ihan ensimmäisen tai toisen puhelun aikana tuli mulle selväksi, että Ferranilta uupuu tämä UEFA Pro-tutkinto, mutta Ferran ilmoitti mulle siinä yhteydessä, että hän on asiaa kysynyt Ruotsin liiton koulutuspuolelta ja sieltä on hänelle annettu selkeä vastaus, että kun hän valmentaa sellaisessa pestissä, missä edellytetään UEFA Pro-tutkintoa, niin hän tulee Ruotsin kurssille pääsemään ja syksyn aikana, kun tietysti puntaroitiin, että millaisella, kuka on päävalmentaja, millaisella valmennustiimillä lähdetään, ja se oli niin kuin selvää heti, että kun Ferranin kanssa käytiin keskusteluja, että meillä oli tiedossa, että Ossi jatkaa ryhmässä, ja me haetaan siihen kolmatta valmentajaa mukaan, että se on niin kuin tiimityötä, ja sitten oli muita vaihtoehtoja, kenen valmentajan kanssa mennään, ja millaisilla tiimillä lähdetään, ja sitten tietysti kaikkien ja tiimiä ja kaikkien valmentajien kohdalla lähti tietysti taustuttamaan, mitä taustoja on, niin esimerkiksi Ferranin kohdalla, kun kyseltiin vähän, vaikka tunnen miehen entuudestaan, niin totta kai kaikkia valmentajia kyseltiin aikaisemmista paikoista, niin saatiin myös selkeä tieto muualta, että muualtakin on saanut sen tiedon, että Ferran tullaan hyväksymään Ruotsin kurssille, kun se sen tarve sen vaatii. Eli näiden tietojen varassa oltiin, mutta totta kai tässä kohtaa niin meidän olisi pitänyt seurana ja ennen kaikkea minun varmistaa se Ruotsin liitosta, että tämä tieto pitää tosissaan paikkansa, vaikka se niin kuin kahdelta taholta se tieto meille tuli, mutta käsi ylös siinä virheen merkiksi, minun olisi pitänyt se varmistaa. Ja sitten sen varmistuksen jälkeen niin joko saatu se tieto, että pääsee, tai sitten jos tietoa, että se on epävarma, niin sen tiedon perusteella me oltaisiin pystytty niin kuin heti lähteä pohtimaan. Nythän me ollaan keskusteltu tässä joulun jälkeen, niin kuin Ossi totesi, niin ollaan tietysti syksystä asti keskusteltu, että miten tämä valmennustiimi jaetaan, mutta meillä olisi ollut niin kuin ehkä aikaa sitten ja mahdollisuus pohtia sitä sitten, ja koska myös sellainen näkökulma tähän, että jos tieto olisi, jos me oltaisiin saatu se tieto, että Ferran sinne kurssille ei pääsisi, niin siinä olisi ollut mahdollisuuksia jopa etsiä muita kurssipaikkojakin.
mutta tota noin, niin nyt kävi näin ja nyt mennään näin. Mä oon todella iloinen, meillä on kolme kovaa valmentajaa, kenen kanssa me lähdetään tekemään tänään töitä ja tota, se on niin kuin, se on nyt tämän hetkinen tilanne. Kiitoksia. Akille seuraava kysymys. Vesasta on kirjoitettu viime aikoina paljon, aika kovaakin tekstiä kannattajien keskuudesta ja mediassa, niin mitä sä Vesan esihenkilönä näistä ajattelet ja mistä asioista Vesa nyt on nostettu tikun nokkaan? No, meillä on seurassa yksimielisyys, että meillä on oikea urheilujohto ja valmennustiimi. Yhtä treeniä ja peliä ei ole vielä tänä vuonna ollut, eli aloitetaan tänään ja myöhemmin ja sitten tulosten ja esitysten kautta sitten voidaan arvioida, että miten me kaikki ollaan yhdessä onnistuttu tässä, mutta meillä on erittäin vahva luotto taas kerran menestyksekkään kauteen HJK:ssa. Eikä seuraa omasta puolesta on helppo todeta, että meillä on vahva luotto tässä oleviin herroihin ja koko valmennustiimiin. Sitten varmaan on hyvä sitten kuitenkin samalla korjata, koska mediassa ja keskustelussa on esiintynyt aika paljon muunneltuja totuuksia siitä, miten asiat oikeasti on. Eli esimerkiksi, että Suomessa emme ole hävinneet yhtään tarjouskilpailua Suomessa olevista pelaajista. Me ollaan pidetty rimaa todella korkealla siitä, että minkälaisia pelaajia me halutaan pelityyliin ja oltu sille uskollisia. Vesa viittasikin tuossa, että prosessin aikana me kaikilla on koko ajan ollut eri lähteistä alustava tieto. Niin se on toinen, mikä on mun mielestä syytä tuossa todeta selkeästi kaikkien meidän puolesta. Ehkä se vielä on tosi tärkeä mainita, että me tehdään yhdessä ja kannetaan vastuu yhdessä, eli ne kaikki sellaiset mielipiteet, joita on olleet jollain, että meillä olisi jotain syyttelyä tai eripurausta seuran sisällä, niin ne yksiselitteisesti ei pidä paikkaansa. Eli meillä on erittäin hyvä yhteistyö, meillä on erittäin hyvä ja selkeä vahva luotto siihen, miten tässä edetään, ja mä odotan todella innolla tätä kautta ja yhteistyötä näiden herrojen kanssa. Hyvä, kiitoksia näistä. Mun kysymyspankki on tyhjennetty, eli sitten vaan kättä pystyy, niin mä tuon mikkiä täältä. Svenska. Absolutely. Ossikan. Joo, Jonas Vavent HBL:stä. Tässä vaiheessa kautta yleensä HJK:lla on ollut rosteri aika valmiina tulevaan kauteen, mutta nyt tuntuu vähän, että on aika... Sanotaan, ei ole ihan valmis vielä, niin millä aikataululla tässä rupeaa lappaa uutta pelaajaa, uutta jengiä sisään, ja minkälaisia pelaajia olette hakemassa? Joo, no mä voin vastata lyhyesti, että ensimmäinen asia on tietysti, että luotetaan siihen nykyisiin pelaajiin, ketä meillä on. Meillä on erittäin hyvä, laadukas joukko ja paljon todella hyviä pelaajia. Toinen asia on, meillä on noin 4000 junioripelaajaa HJK:ssa. Me halutaan joka vuosi nostaa akatemiasta nuoria pelaajia edustusjoukkueeseen. Me halutaan antaa heille reilu mahdollisuus. Ja kolmas ja tärkein asia on, minkä Aki jo mainitsi, kun me rekrytoidaan uusia pelaajia, ne pitää olla todellisia vahvistuksia. Erittäin laadukkaita pelaajia, jotka tuovat meille lisäarvoa. Sanomattakin on selvää, että lukumäärällisesti totta kai jokaiseen linjaan pyritään tuomaan joku vahvistava pelaaja, joka todellakin vahvistaa meidän joukkuetta, sopii meidän tapaan pelata futista ja tuo selkeää lisäarvoa. Eli niin sanotusti laatu korvaa määrän ajatuksella. Ehkä voi tuohon sen verran kommentoida seuran puolesta ottamatta yksityiskohtia sen enempää kantaa, että meillä oli viime kaudella monestakin sattuneesta syystä ylivoimaisesti seurahistorian korkein pelaajabudjetti, mentiin moninkertaisesti yli kaikesta, mitä oli ajateltu. Olen katsonut ilolla herrojen työtä siinä, että meillä on ensimmäistä kertaa akatemiasta klubin 04 ja edustuksen sama jalkapallometodologia koko matkalta valmennuksessa. Ja on haluttu pitää rima korkealla, että satsataan ennen kaikkea laatuun eikä määrään, mutta edelleenkin totta kai halutaan satsata vahvasti tähän kauteen. Ossi Virron päävalmentajan sopimuksen kesto on vähän epämääräinen voimassa, kunnes Sibila aloittaa UEFA Pro-kurssin. Milloin ja missä Sibilan on määrä aloittaa UEFA Pro-kurssi? No, siihen ei ole vielä tarkkaa vastausta, mutta se, että meillä on alustavia tietoja, että kesällä on mahdollisuus aloittaa. Siinä on muutamia vaihtoehtoja, mutta tällä hetkellä tarkkaa päivämäärää ei ole, mutta tämä on semmoinen alustava tieto. Mutta tässäkin niin kuin yhteydessä voin todeta, että niin kuin tässä nyt muutama viikon aikaa on näiden valmentajien kanssa, kaikkien kanssa yhdessä tätä asiaa pyöritelty ja muuta, niin
niin noussut myös esille, ja itse asiassa Ferranin suulla jopa se ajatus, että ei tässä ole mitään, että vaikka mennään koko kausi tällä tai kuin, koska meillä on selkeä suunnitelma, miten tämä mennään eteenpäin. Mutta se, että me on, se on kirjattu näin ja yhdessä sovittu, että siinä vaiheessa, kun Ferran siirtyy kurssilla, niin hänestä tulee sitten virallinen päävalmentaja. Ossi Virralle tehtiin päävalmentajasopimus, muutettiinko samassa yhteydessä Sibilan valmentajasopimuksen muotoa tai ehtoja tai sisältöä? No, yksittäisiä sopimuksen sisältöjä en lähettää sen tähän kommentoimaan, mutta se, että Sipilahan ei toimi päävalmentajana nyt, että meillä on ainoastaan yksi päävalmentaja, se on Ossi Virta. Okei. Okay. Mä jatkan vielä, jos kukaan muu. Miten paljon Virralla on sananvaltaa pelaajavalinnoissa? Niin joo, tietysti niin kuin Vesa tuossa sanoi, niin tällä hetkellä on niin kuin virkaa tekevä päävalmentaja, se vastaava päävalmentaja, mutta totta kai arjessa me tehdään tiimityönä asioita, eli me päivittäin koko valmennustiimi mietitään, että ketkä on sitten niissä tulevissa otteluissa se paras 11, joka aloittaa. Ja tällä hetkellä mulla on se viimeinen sana, mutta yhteistyössä tehdään kaikki päätökset. Ja niin kuin tietysti seura on julkistanut jo omassa tiedotteessaan, että Ferranin rooli on tällä hetkellä pelillisen prosessin johtajana ja mä oon sitten päävalmentajana sit vastuussa kokonaisuudesta. Miten suhtaudut Jukka Raitalan lähtöön ja olisitko pitänyt hänet, jos olisit ollut aiemmin päävalmentaja? No sillä lailla kommentoin vaan nyt nykyistä joukkuetta, mutta Jugista totta kai sen verran, että Jugihan on loistava jalkapalloilija, erittäin upea pelaaja, hieno persoona ja totta kai oli meille viimekin kaudella erittäin tärkeä pelaaja ja toivon Jugille pelkkää hyvää, mutta et lähtökohtaisesti kommentoidaan nyt näitä nykyistä rosteria, mikä meillä on. Ossi, niin mitä tässä reilu viime viikon aikana on tapahtunut, että minkälaisia keskusteluita kävitte tästä roolimuutoksesta ja mikä oli ehkä se ratkaiseva asia, mikä tekee susta päävalmentajan? No tietysti tästä roolin muutoksesta, niin sehän liittyy tietenkin tähän tilanteeseen, että sitten kun me kuultiin, että Ferran ei ikävä kyllä pääse nyt vielä aloittamaan sitä pro-kurssia, jonka kuitenkin tulee pääsemään aloittamaan mahdollisimman pian, niin totta kai oltiin valmiudessa siihen, että myöskin sit käytännössä tehdään tarvittavat muutokset, mutta niin kuin koko ajan puhuttu, niin joo, mulla on se pro-lisenssi ja mä oon tällä hetkellä virkaa tekevänä päävalmentajan, mutta yhteistyössä tehdään asioita joka tapauksessa. Ja niin kuin mulla on aina ollut tärkeä, on ollut sitten niin sanottu valmentaja tai päävalmentaja, niin se rooli käytännössä arjessa on mulle tosi tärkeä. Eli mä tykkään siitä, että mulla on vastuuta kentällä, mä tykkään vetää treenejä, mä tykkään olla esimerkiksi pitämässä videopalavereita, käymään taktisia asioita läpi yksilölle, pienryhmälle tai joukkueelle. Eli se on tavallaan sitä, mitä mä teen joka tapauksessa. Eli sillä tavalla siinä ei mitään radikaaleja muutoksia tule. Mutta se viimeinen sana. Maailman tyhjentivimmät media-analyysikommentit peleistä. No siihen en ota kantaa, se on teidän tehtävä sitten arvioida sitä. Saamme jatkaa. Aki, niin miten tämä tavallaan valmentajasotku ja muu, miten se näkyy ulkopuolelle, niin miten sä näet, koet sen niinku vaikuttaneen mahdollisesti seuran imagoon millään tavalla tai muuta? No siis seuran brändi ja imagohan muotoutuu pitkän aikavälin kuluessa ja joka vuosi HJK:sta on ollut kiinnostuneita ja sen ympärillä on ollut paljon puhetta ja keskustelua, joka on tosi hyvä asia. Et se on, mä koen sen pelkästään hyvänä asiana ja me ollaan kuitenkin ainoa, missä me pystytään niin kuin todistamaan itsemme on kentällä ja esitysten muodossa ja ne on tulossa ja mä oon täysin vakuuttunut, että menee tosi hyvin. Jos sopii jatkaa, niin Vesa, sun nimi on nyt ollut paljon julkisuudessa ja kriittiseen sävyyn sitä on kyseenalaistettu just tämän, etenkin tämän valmentajatilanteen takia, niin koetko sä kenties mitenkään lisääntyneet painetta suoriutua nyt hyvin tässä roolissa? Kiitos tuosta kysymyksestä. Kyllä mä tiesin tietysti, ja olen elämäni aikana ollut kovissa paikoissa ja tiesin, että hoikoon tullessa niin painet on suuret ja pitääkin olemaan suurennuslasin alla ja se kuuluu tähän tehtävään. Ja niin kuin sanoin tuossa alkupuheenvuorossani tästä Ferranin valinnasta ja siitä, mihin siihen päädyttiin ja mitä kaikkea siihen tuli ja niin kuin korostan, että nostan pystyyn siinä, että se olisi pitänyt varmistaa ja tein siinä virheen. Ja tai teimme sen yhdessä, mutta minun vastuulla. Mutta se, että tietysti nämä viimeaikaiset media jutut, niin
kaikilla on niin kuin oikeus kritisoida ja muuta, niin kuin, mutta sit se, että siellä, tietysti se, että siellä on asioita, mitkä ei pidä paikkansa, ja sitten paljon asioita nostettiin yksittäisiin liittyen vaikka tämän maalivahtikeissiin tai näihin maalivahtijuttuihin, niin jos kenellä vaan teistä on joskus aika istua pidemmin alas, niin jutellaan ne alas läpi, että mulla ei ole mitään niin kuin niistä, ja mä en itse näe, ja mitä ollaan käyty seuran kanssa läpi, niin se ei ole mitään niin kuin ihmeellistä. Mä oon varmasti tehnyt enemmänkin tämän lyhyen aikana virheitä, kuin tämän yhden puhelinsoiton jättänyt tekemättä Ruotsin liittoon, mä myönnän sen. Mutta kyllä mä koen sen aika niin kuin kohtuuttomana, oliko se Yle kirjoitti, että kaikki on mennyt huonosti sen jälkeen, mä en tullut tähän näin, että mä en oikein tiedä mikä kaikki, mutta tietysti ehkä sillekin kirjoituksella on ollut joku syy ja perustelu. Että se, mikä ehkä eniten mä kritisoida mua saamaan semmoisessa paikassa, että te saatte jauhaa ja kritisoida mua ihan hyvin, mutta se, mikä ehkä eniten häiritsee, että sit sen seurauksena mä oon saanut niin kuin viha- ja uhkauspostia, ja se on tietysti häirinyt jopa mun perheen elämää, ja se on ehkä se, mikä tässä niin kuin eniten rassaa, mutta muuten työn puolesta, niin totta kai mä jaksan ennen kaikkea se, että edelleen täys tuki seurasta ja tehdään hyvää työtä koko valmennustiimin kanssa, niin se on se, millä mä jaksan jatkaa. Se on hyvä, että HJK:sta on keskustelu ja kritiikkiä saa tulla, musta se on tosi tervetullut, mutta tietenkin pitää perustua faktoihin ja olla kohtuuden rajoissa, että ja me tehdään tätä yhdessä ja yhdessä kannetaan vastuun. Ja Aki, jos saa vielä sinulta kysyä, niin tietenkin kannattajien joukossa ja muuta on tullut niitä kärkkäimpiäkin mielipiteitä siitä, että nyt on alkanut niin huonosti ja muuta ja aika vaihtaa urheilutoimijoita, niin onko sulle itse mikään niin kuin mielipide niin kuin Vesan työssä tähän saakka ja onko luotto horjunut ollenkaan? Minulla on siis täys luotto ja mä oon niin kauan kuin mä ollut tässä, mä muistan kun mä aloitin 2009 tuli takaisin HJK, jonka jälkeen me ollaan voitettu 15 vuodessa 12 mestaruutta ja oltu 4 kertaa lohkovaiheessa ja tehty joka vuosi positiivinen tilinpäätös. Niin meillä on mennyt ihan ok valintoja, ollaan tehty tässä vuosien varrella ja mulla on edelleen tosi vahva luotto siitä, että me tehdään näin myös jatkossakin. Ja silloin aina kun yritetään nostaa rimaa ja tehdään muutoksia, niin siellä tehdään asioita riman nostossa, jossa kriteerit muuttuu korkeammiksi. Ja se tarkoittaa sitä, että ja mä oon tosi tyytyväinen, että me halutaan ottaa. Me koko seurana halutaan ottaa se, niin mä oon tosi tyytyväinen siihen, että me uskalletaan tehdä se, koska silloin me valtistetaan itsemme aina myös kritiikille, ja mulla on täys luotto meidän urheilutiimiin ja näihin herroihin. Edelleenkin totean, että yhtään peliä, yhtään treeniä ei vielä ollut, että ainoa, missä me pystytään todistamaan itsemme, on kentällä ja esitysten ja tulosten kautta, ja siellä mä tiedän, että me pystytään se tekemään. Ossi, tämä ei varmasti ole se tapa, millä sä olisit halunnut nousta HJK:n päävalmentajaksi. Et sä pelkää, että tässä diilissä ei ole kauheasti voitettavaa sulle? Joo, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, niin pelkästään se, että mä saan tehdä töitä HJK:ssa ja tietysti kun vastuu kasvaa, niin mä oon siitä onnellinen ja iloinen. Ja joka tapauksessa on se rooli mikä tahansa, niin kun on se päävalmentaja, on se valmentaja, niin käytännössä se mun tehtävä kentällä on se, mikä ratkaisee. Se, mistä mä nautin, se, mitä mä rakastan, on se käytännön valmentaminen. Ja mä en koe sitä tolla tavalla, vaan pelkästään niin kuin positiivisena asiana, että mä oon täällä ja mun rooli etenee ja kasvaa laadukkaan upean seuran sisällä. Kerro vielä, kun sulla nyt on se salaperäinen pro-lisenssi, niin millä tavalla sä oot parempi kuin Ferran, koska sähän oot oppinut jotain enemmän. No joo, tietysti mä koen, että valmennusosaaminen koostuu ihmisen kohtaamisen taidoista, sisältöosaamisesta sekä pedagogisista taidoista. Ja sitten tietysti persoona, karisma, luonne, kokemus, koulutus, kaikki nämä on ne, mitkä sen rakentaa sen, että millainen sä oot valmentajana. Ja totta kai mä en lähde vertailemaan yksittäisiä valmentajia tai heidän osaamista. Se on yksi tapa myös kouluttautua ja se on tähän työhön liittyvä virallinen koulutus, mikä pitää käydä. Ja Ferran menee siihen niin nopeasti kuin mahdollista ja näin poispäin. Sitten on myös muita tapoja kouluttautua, niin kuin Ferran, kuten minä, kuten Oskar meidän valmennustiimissä, niin ollaan kouluttauduttu monella eri mahdollisella tavalla. Eli tämä on vain yksi tutkinto, joka on totta kai tärkeää suorittaa myös. No joo, en mäkään lähde kommentoimaan näiden valmentajan tasoa muuta, kun meillä on 3 erittäin hyvää valmentajaa. Että se, mikä niin kuin halusin tässä kohtaa niin kuin sanoa kokonaisuutena, mihin Akikin tuossa jo viittasi, mitä ollaan aikaisemmin sanottu tässä tavallaan, että mikä on
mikä se rima on nostettu ja mikä se on seuraava. Eli halutaan selkeästi niin kuin nuorentaa joukkuetta. Edelleen ykköstavoite on se Veikkausliigamestaruus, siitä ei tingitä. Me halutaan Euroopassa pärjätä, mutta se, että myös yhtäläisesti niin kuin Euroopassa se pystyttäisiin vielä parempaan peliesitykseen ja sitten vähän nuoremmalla joukkueella. Ja kun tätä valmennustiimiä lähdettiin kasamaan, niin tietysti ensimmäinen ehto oli se, että me löydetään semmoinen tiimi, kolmikko valmentajat, ketkä on valmiita sitoutumaan tähän yhteiseen tavoitteeseen, ketkä myös pystyy yhdessä kehittämään sitä peliä siihen suuntaan, sekä pystyy kehittämään nuoria pelaajia, on halukkaita siihen. Nyt mä en ota kantaa, että onko kaikki valmentajat, ketä ehkä haastateltiin, niin ketä on, oli valmiita mihin tai muuta, mutta tämä kolmikko, mikä meillä nyt on, niin se me tiedetään, että niiden osaaminen siinä nuorten pelaajien kehittämisessä, rohkeudessa ottaa nuoria pelaajia edustusjoukkueisiin sekä semmoisessa pelitavassa, mikä sitten auttaa meitä pelaamaan vielä paremmin Euroopassa, niin nämä olivat ne perusteet, miksi tähän valmennuskolmikkoon päädyttiin aikana. Jes, Ossille, mihin suuntaan HJK:n peliä viedään ensi kaudeksi ja miten se muuttuu menneestä? Joo, tietysti me ollaan juteltu nyt tämän nykyisen koko valmennustiimin kanssa jo sitten talvella, kun aloitettiin, tai kun Ferranin uutinen hänen sopimuksesta tuli, niin siitä hetkestä alkaen aloitettiin jo vähän keskustelemaan tulevasta pelitavasta, että halutaan ehdottomasti olla hyökkäävä joukkue, pelata hyökkäysvoittoista jalkapalloa, mutta halutaan vielä terävöittää sitä, että pystytään myös sen lisäksi, että ollaan erittäin hyvä pallon kanssa, niin pystytään myös olla erittäin hyvä prässäämään, pystytään olla hyvä vastahyökkäyksissä, ja sitten mikä on niin kuin tärkeää, että jos me mennään vaikka johonkin hyökkäyspelaamiseen, missä totta kai halutaan luoda erilaisia ylivoimia, etuja, edetä kontrolloidusti loogisten toimintaketjujen avulla, halutaan rakentaa maalintekotilanteita monipuolisesti keskeltä laidoista, harjoiteltujen kombinaatioiden ja muiden kautta, niin joka tapauksessa halutaan myös tuoda niiden yksilöllisten tai yksittäisten pelaajien yksilölliset vahvuudet vahvemmin mukaan, että jokainen pelaaja pääsee loistamaan niillä omilla erityisominaisuuksilla siellä kentällä ja tuo sitä kautta lisäarvoa meidän pelaamiseen. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin mä itse koin, että meidän luodut maalipaikat, maalien määrä, hyökkäyspelaaminen kasvo kehittyy niin kuin loppukaudesta tavallaan siitä heinäkuusta eteenpäin mun mielestä tosi hyvin, mutta että sen kustannuksella tai siitä johtumattomista syistä me kuitenkin ehkä vielä päästettiin vähän liikaa maaleen, niin totta kai puolustussuuntaan me halutaan olla vielä parempia, me halutaan puolustaa yhdessä vielä tehokkaammin paremmin omaa maalia, mutta myöskin aktiivisemmin vielä korkeammalta kenttää, jos se on mahdollista, voittaa palloja korkeammalta, vastahyökätä vielä terävämmin kuin aikaisemmin. Ja ne on semmoisia muutamia tiettyjä juttuja, ja meillä on semmoisia tavallaan isoja pelaamisen periaatteet, mitä me ollaan niin kuin valmennustiimin kanssa juteltu, ja kun Pekka kysyi aikaisemmin vastuista, niin meillä on siinä semmoiset selkeät vastuualueet, mutta et kuitenkin sparrataan toinen toisiamme niissä. Tuossa ehkä semmoisia tärkeitä, on varmasti muutama muukin lisättävä asia, mutta tuossa semmoisia tärkeitä juttuja, mitä halutaan erona sit siihen, mitä aikaisemmin. Totta kai, tämä on aina teoriaa, tietysti vaikuttaa se, että millaisia pelaajia me saadaan käytännössä, millainen joukkue tulee olemaan, ja esimerkiksi pelijärjestelmä, millä tullaan pelaamaan, niin totta kai siihen vaikuttaa myös ne pelaajaprofiilit, pelaajatyypit, yksittäiset pelaajat, joita me tullaan saamaan, joita meillä on, ja niin poispäin. Vielä Ossille, niin minkä tyyppisiä pelaajia HJK hakee ja minkälaisia pelaajatyyppejä sä haluat niin nimenomaan sun joukkueeseen sun pelitapaa varten? Joo, tietysti niin kuin mä sanoin, että nykyinen joukkue, tulevat nuoret pelaajat on jo sellaisia, mistä me tykätään ja kenelle me halutaan antaa aito mahdollisuus, mutta totta kai myös pelaajaprofiileja pelataan myös niihin pelaajiin vähän niin kuin tietyllä tavalla, mitä meiltä on lähtenyt, eli Miro Tenhon tyyppistä keskuspuolustajaa, esimerkiksi Matti Peltolan tyyppistä keskikenttäpelaajaa, muutaman mainitakseni, mutta totta kai niin kun pelaajan pitää pystyä pelaamaan sitä pelitapaa, mitä me halutaan edustaa HJK:ssa, mutta sitten täytyy myös muistaa se, että aina jalkapallo ei toimi kuin unelma, aina sä et saa juuri niitä
pelaaja, jota sä haluat, joten totta kai tietyllä tavalla pitää olla myös joustavuutta sen pelitavan sisällä, eli siihen pystytään tekemään tiettyjä pieniä muutoksia, tuoda mausteita mukaan, huomioida ottelukohtaiset suunnitelmat, tulevat vastustajat ja niin edelleen. Mutta sen tyyppisiä pelaajia etsimme, jotka pystyy toteuttamaan tuota edellä kuvattua pelitapaa, että me voitetaan, me pelataan hyvää viihdyttävää jalkapalloa, saavutetaan Suomen mestaruus, edetään tietysti muissakin tavoitteissa mahdollisimman pitkälle, mutta pystytään nostamaan omia nuoria pelaajia, jotka on pelannut samantyyppistä jalkapalloa meidän akatemiassa. Niin, Aki, vielä siitä just Vesan palkkauksesta ja ajasta tähän saakka, niin monille tietenkin on ehkä nyt tullut sellainen kuva, että ei ole mennyt putkeen, vaihtunut just Miika Takkulasta, joka teki loistavaa työtä klubissa ja näin, niin mikä ehkä sun mielipide Vesasta, minkä takia hänet palkitaan, mitkä on ehkä ne vahvuudet, mitä Vesa tuo pöytään siinä missä, mitä ei ole ehkä vielä nähty? No siis me ollaan nähty esimerkiksi se, että meillä on ensimmäistä kertaa niin kuin metodologiaa, jos mä viittasin aikaisemmin, joka menee akatemiasta klubin 04 ja edustukseen saakka. Ja sitähän meillä aikaisemmin on ollut ja mä oon tosi iloinen siitä, koska se antaa tämän putken meidän nuorille ja päästä paremmin sinne edustusjoukkueeseen. Ja sitten meillä on myös kasvattu sellainen valmennustiimi, joka uskoo siihen, että me pystytään rohkeammin ottaa niitä nuoria, antaa niille aito mahdollisuus. Se on mun mielestä tosi iso plussa, koska se on sellaista, mitä me haetaan. Ja ehkä vielä se, että kun mä tykkään siitä koko tämän, koska meillä on tietysti valmennus ja urheilujohtaja käy läpi niitä pelaajia, että se rima on oikeasti korkealla, että me ei oteta tänne vaan määrää, vaan haetaan sitä absoluuttista laatua, niin kyllä mä oon tosi tyytyväinen siihen. Ja sitten sisäisesti meillä on tällä hetkellä erittäin hyvä meininki. Meillä on todella hyvä, selkeä suunta. Ja mun mielestä siihen on tuonut niin kuin Vesa ja valmennustiimi tosi hyvän niin kuin, sen suunnan ja sitten myös sen tavan, millä sinne suuntaan edetään. Et musta tuntuu, että meillä on todella niin kuin hyvä henki tehdä ja oikea suunta. Ja Vesa, mä halusin vielä kysyä vähän niistä uhkauksista. Pystyisitkö kertoa yhtään enempää siitä? No ne on viestejä, jossa niin toi no kyllä ne on viestejä, jossa on uhkailuja sisällä, niin ei ne ole tietenkään kivoja. Pari kysymystä Vesamäelle. Mitä kanavia pitkin nämä viha- ja uhkauspostiviestit ovat tulleet sinulle? No ne on tullut henkilökohtaisiin sähköposti WhatsApp-kanavoihin. Okei. Mitä olet tehnyt niille? No, mä oon näyttänyt osan tietysti seuralle, mutta en kokenut ainakaan vielä, mutta kyllä mä itse asiassa eilen juttelin just puheenjohtajan kanssakin vielä asiasta ja todettiin, että tietysti jossain menee raja. Kun tulit HJK:hon, kerroit tiedotteessa laajasta kokemuksestasi ja eri pesteistä ja muun muassa siitä, että olit Interissä toimitusjohtajanakin. Miten se on mahdollista, kun Interissä ei ollut tuolloin toimitusjohtajaa? No mun työsopimuksessa lukee se, että toimin sen aikana, kun olin siellä, niin toimin puheenjohtajan sijaisena VT-toimitusjohtajana sen aikaan, kun puheenjohtaja ei ole paikalla. Ja käytännössä silloin puheenjohtaja oli alkuun Nitsassa koko ajan ja se sopimus jatkui niin kauan, kunnes se muutettiin muutaman vuoden jälkeen. Eli tein VT-toimitusjohtajan tehtäviä kyllä koko ajan siellä. Olivatko ne tehtävät, kaikki tehtävät sinulla? No siltä osin, kun tämä oli ne mulla. Mä delegoin sitten se, meillä oli hallintopäällikkö Lauri Kemppanen, joka auttoi mua työssä tosi paljon. Pienellä tiimillä tehtiin, mutta käytännössä niin mulla se oli vastuulla. Päästiin Interiäkin sivumaan. Onko muilla vielä kysymyksiä? Joo, eli halusin Mika Yle Urheilu Ossille pari kysymystä ehkä tähän loppuun vielä, että varmaan aihetta sivuttiinkin tuossa jo, mutta jos sun pitäisi niinku niputtaa, että millainen persoona valmentajana on Ossi Virta, niin voisitko vielä avata? No siis mä oon persoonana hyvin samanlainen kuin valmentajana, eli mun mielestä just se valmennuksessa mun vahvuus on just se ihmisten johtaminen, ihmisten kohtaamisen taidot, ja mä oon hyvin helposti lähestyttävä, mun kanssa pystyy keskustella, mä kuuntelen, mä oikeasti aidosti välitän niistä pelaajista ja taustatiimin jäsenistä, kenen kanssa mä teen arjessa töitä. Se on ehkä se ensimmäinen asia.
Toinen juttu tietysti, että mä oon niin kuin intohimoinen pelin opiskelija ja haluan kehittää itseäni jatkuvasti ja tutkin peliä analyyttisesti, mutta että myöskin on äärimmäisen intohimoinen siellä arjessa ja kentällä ja tuon oman energiani ja positiivisuuteni tavallaan sinne arkeen sekä koppiin että kentällä. Ne on ehkä semmoisia tärkeitä juttuja, että semmoiset niin kuin ihmisten kanssa toimiminen, ihmisten johtaminen ja sitten tietty semmoinen niin kuin tavallaan intohimo tätä ammattia kohtaan ja päivittäistä tekemistä kohtaan, niin ehkä ne kuvastaa mun juttuja. Niin kuin mä koin tavallaan niin kuin tärkeimmät jutut valmentajana, nimenomaan ne kolme juttua, että ne ihmisen kohtaamisen taidot, sisältöosaaminen ja pedagogiset taidot. Totta kai niissä kaikissa osa-alueissa on aina äärettömän paljon kehitettävää ja joka päivä haluan tulla niissä paremmaksi, mutta et ehkä mä nostaisin myös niin kuin omalla kohdallani tavallaan ne tärkeimmiksi vahvuuksiksi, mitä mä koen, että itselläni on. Se on tietysti muiden arvioitavana sitten pelaajien tai työkollegoiden, että miten he kokevat, mutta näin mä itse näen ja niissä haluan kehittyä myös päivittää joka päivä. No tuossa ihmisjohtamisesta ja muusta tulikin jo hyvin, mutta tämmöinen kysymys vielä, että sekä sinä että sitten Sipilä, niin kuitenkin aika ohut päävalmentajakokemus aikuisten tasolla, sitä on myös paljon nostettu esiin, ja kaksi niin kuin nuorta valmentajaa kuitenkin, niin miten vastaat tämmöiseen niin kuin huoleen tästä, ja sitten ehkä jos puhutaan vaikka jostain niin kuin auktoriteetin riittämisestä tai tämmöisistä asioista, niin miten tämmöisiin huoliin vastaisit? Joo, tosiaan niin kuin mä sanoin, että mulla on aikaisemminkin ollut niin kuin joukkueessa, missä mä oon ollut niin sanotusti valmentajana, mutta mulla on ollut käytännössä iso rooli. Eli totta kai aina se ulospäin ihmiset katsoo tavallaan sitä, että mikä se sun rooli on, että onko se ollut apuvalmentaja, päävalmentaja tai valmentaja tai mikä tahansa, mutta että sitten se, mitä se käytännössä on se arki, niin se on ehkä se tärkeintä. Ja mä koen, että mä oon aika monta tässä, nyt alkaa 20. valmentajavuosi, niin on aika monta erilaista pelaajaa ja persoonaa päässyt kohtaamaan, näkemään, valmentamaan ja niin kuin mä sanoin, niin kokemusta on niin kuin valmennusvuosissa, mutta et myöskin niin kuin erilaisia rooleja. Olen toiminut niin kuin apuvalmentajana, päävalmentajana, talenttivalmentajana, valmentanut junioreita sekä aikuisia eri kaupungeissa ja Veikkausliigassa, Ykkösdivarissa ja vaikka missä, että tavallaan niin kuin sitä työkokemusta erilaisten ihmisten, persoonien kanssa on aika paljon jo takana. Ja niin kuin mä sanoin, että valmennustiimi on tänä päivänä se kokonaisuus. Että mun mielestä tärkeintä on se, että on se sitten se valmennustiimin liideri, tai on se sitten ne niin sanotut valmentajat, staffin jäsenet, niin jollakin heistä pitää olla vahvoja joitakin näistä osa-alueista. Yksittäisen ihmisen ei tarvitse eikä voikaan osata kaikkea täydellisesti. Se on vaan fakta ja se on inhimillistä. Mutta että jollain tiimin jäsenellä tulee olla tämä asia hallussa, esimerkiksi tämä ihmisten johtaminen. Sitten jollain pitää olla erittäin vahva sisältöpuoli. On se sitten jossain valmennustaffissa pääcoachi, joka on superhyvä ihmisten kanssa, ja sitten ne assistentit, jotka on törkeä hyviä siellä kentällä. Tai sitten se on toisinpäin. Mutta anyway, se pitää olla niinku siinä koko staffin hallussa. Näin mä sen näen, ja se on mun niinku uskomus. Vielä niistä joukkojen rakentamista ja niinku pelaajahankinnoista. Onko kenties jotain jo niinku vireillä sen suhteen, että voidaanko tässä niinku odottaa uusia pelaajahankintoja ihan tulevina viikkoina? No, vireillä on tietysti on koko ajan ja toivotaan nyt, että tässä muutaman viikon sisällä nähdään harjoituskentälläkin pelaajia. Et en lähde nyt lupaamaan mitään, mutta joskus se on tosi lähellä ja joskus sitten jää kauemmas, mutta vireillä on koko ajan, että toivottavasti sieltä pelaajia, uusiakin pelaajia tulee, mutta niin kuin on todettu, niin ei meillä ole kiire sen asian suhteen vielä. Vielä yksi kysymys, Vesa, niin minkä sä oot kokenut ehkä vaikeimmaksi tähän asti klubissa, tässä roolissa, missä olet nyt? Joo, sekin on hyvä kysymys. En mä tiedä, siis mulla on ollut tosi ehkä jos avoimesti tässä, niin kuin mun on aina hyvä puhua, niin ehkä se vaikein tilanne oli kuitenkin siinä, että kun joutuisi hyvälle valmentajalle, hyvälle niin ihmiselle ja jollain tavalla, voiko sanoa, että kuin tuttu, mutta tokelle sanomaan sen, mitä joutui sanomaan. Niin ne on niitä asioita, mitä tässä uran aikana yleensä on siis kokenut pelaaja tai valmentaja, kun joutuu kertomaan, että nyt ei jatketa sopimusta. Ne on kaikista raskaimpia.
Ja ne oli tietysti, se oli se raskain, ja sitten ymmärrän, että sit kun se harmitus on muuta sen jälkeen, niin sen jälkeen vähän mitä tietysti yhdessä lehdessä kommentoitiinkin, että olen ollut jossain kohtaa kauempaa joukkuessa, niin se pitää paikkansa, että sen jälkeen, kun tämä ilmoitus tuli, niin mä koin, että olin joukkueen ja Token kannalta parempi antaa se rauha, ettei nyt hirveästi tule niitä kohtaamisia. Se oli sitten taas hankaloitti hiukan mun työtäni sillä hetkellä. Koitin tehdä tietysti parhaani sen mukaan, ja aina kun mulla oli tarvetta keskustella valmennusjohdon tai pelaajan kanssa, niin aina pystyin tai kävin vierasotteluissa mukana, ei siinä mitään. Mutta sun kysymykseni, tämä on ehkä se suorin vastaus. Kiitos. Pekka. Tämä yhden asian pahoittelen, että palaan Interin asiaan, mikä ei tähän oikeastaan kuulu, mutta yllätyin toimittajan kysymyksestä, ja tuossa hetken aikaa voin sitäkin ihan mielelläni avaan lisää, mutta se mikä niin oikeasti, niin minähän johdin niin kuin operatiiviselta tasolta koko seuraa, mun sopimuksessa luki, ja mä voin sen kohdan näyttää, että toimin puheenjohtajan sijaisena operatiivisella tasolla, eli käytännössä tein vastaavaa hommaa kuin Aki tekee täällä. Mulla oli apuna hallintopäällikkö, sitten oli Håkansin konsernista, oli talousjohtaja. Nämä hoiti niin kuin näitä laskutuksia ja paperia, näitä lukuja, mutta minä olin vastuussa suoraan ylimmälle johdolle budjetista, kaikista siitä perustoiminnasta, eli käytännössä toimin kuin VT-toimitusjohtaja. Et mä en tiedä, mitä tässä kysymyksellä hait, mutta halusin vaan, niin että voidaan sekä kyllä avata ja keskustella, että jos siitä nyt tulee joku uusi kohu, että mikä tämä juttu on. Muilla kysymyksiä vielä? Jos ei, siinä tapauksessa kiitämme läsnäolijoita ja todetaan, että ties monen kerran, että tänään alkaa treenikausi HJK:lla ja ensi viikon perjantaina sitten ensimmäinen matsi Liigacupissa IFK Mariehamn vastassa, ja ulos katsomalla näkee syyn, eli pelipaikkana Tallinn halli ensi viikon perjantaina kello 14. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille.